Isä ukkosen jo opetti. Vilunkipeli ei vetele. Fiksuskauppiaana se on tarkoittanut mulle sitä, että asiakasta palvellaan meillä kerralla oikein. Se on reilua. Reilua myös se, että nippeleitä ja mutikoita on varastossa niin turkaisesti. Asiakas saa varmasti sen, mitä on tullut hakemaan. Ja jos jotakin sattus uupumaan, on reilua, että sitä hommataan suitsait. Logistiikka, you know. Sitten on tietysti tämä hintapolitiikka. Sen se vasta reilua on oltava. Asiakkaalle tietysti. Ja vaikka minä nyt eläkkeelle jään, on reilua, että palvelu jatkuu entiseen malliin. Kysypä tyttäriltä mitä tahansa. He vastaavat kuin isänsä. Näin on. Meiltä saat varaosat ja huollot. Kaikille Merkele-malleille. Tervetuloa.